No niin, nyt taas tallin puolella ja kävi tänään Finjectorilta hommaamassa vähän liittimiä ja letkuu ja sitten bensasuodattimen. Ja parhaillaan mä ajattelin, että vois laittaa seuraavaksi tän öljysuodattimen jalan paikalleen. Eli tää kävi puhallettavana silloin Elekolla kans ja vedin ite tästä Frinkle Plussaa päälle, elikkä ryppymaaliin. Tuo reunaa tulee toi uusi tiiviste. Tässä meillä alkuperäinen osa siihen. Tonne tulee paikalleen. Isketään siihen ja katsotaan mitä näyttää. Elikkä sinne nyt asettuu. Ja tosiaan tuo pultti, mikä menee tosta läpi, niin siinä päädyssä on kierre. Sen mä muistin, että se pitää vielä tehdä isommaksi ja sinne pitää saada M10 millin nousu. Taas saadaan sinne sitten tunnistin paikalleen. Se saa olla nyt siinä paikallaan ja käytännössä sit täältä lähden korvaamaan näitä polttoaineletkuja etanolille sopivaksi. Ja siihen mulla onkin letkuu siinä ja liittimiä ja näitä lähdetään värkkää seuraavaksi. Tästä alustan puolelta tosiaan toi liitos, niin tähän ei ole semmoista AN adapteri, että siihen saisi letkun kiinni, niin putkileikkurilla mä vedän tosta ton poikki. Ja siihen tulee sitten AN liitin sopiva kokone ja saadaan se sitten tiiviiksi ja siitä kumiletku sitten jatkumaan. Noin, eli se on siinä poikki. Ekaa kertaa Kouvolassa. Ohi on ajanut vissiin tuosta motorin vartta, mutta en ole ikinä tullut tänne syvemmälle kaupunkiin. Mä tulin tuomaan asiakkaalle autoa. Tehtiin etäkaupat tämmöisestä Altitse Kitasta. Musta väriltä AS302 itsepä vapari. Toin tän auton asiakkaalle, jota vaihtaa auton täältä ja lähden tonne talolle päin. Nyt olisi autot vaihdettu ja siinä olisi tämmönen Suzuki Vitara, mikä tuli vaihossa. On kuppipenkki. Vasemmalta ajettava neliveto. Mä lähden tällä nyt rullaa. Mä pysähdyin tänne Kouvolan ABClle ja nyt mä lähden jatkaa tästä talolle päin. A few moments later. Joo, eli suutikiskon laitoin tohon paikalleen. Siellä on suuttimet. Ne on kans Finjectorilta hommattu, tonni 200 siihen valikoitui ja tää seuraavaksi asetella tonne paikolleen ja sit sen jälkeen tulee tohon imusarja kiinni. Venttiilikoppien väri pitää vielä vaihtaa, se olisi ajatus kans, että se tulisi tuolla samalla violetilla. Ei oo eri sävystä tässä konehuoneen puolella, mut ne tehdään sitten ihan viimeisemmäksi. Tilasin imusarja tiivisteet, kamsuudet, nää on ihan alkuperäiset ja nää isketään sinne väliin. Tässähän on sitten tää toinen tiiviste, mikä tulee tuohon imusarjaan, eli kahdessa osassa. Sekin on ihan alkuperäinen. Joo, eli nyt on siinä niinku imusarja laitettu kiinni ja tänne suutin kiskoon on laitettu toi polttoainepaineen säädin. Ja polttoainepaineen anturi on tuossa. Ja täältä alhaalta lähtee banjoliittimellä tuo polttoaineletku sitten tuohon itse putkeen kiinni. Ja siitä se jatkuu sitten siihen, mitä me aikaisemmin laitettiin sieltä paikalle. Ja seuraavaksi tuo sitten toi sähköinen kaasuleppä paikalle. Ja siihen asettu kaasuleppä paikalle. Sen mä vedin kans tuolla ryppymaalilla. Saadaan se mätsäämään tuohon imusarjaan, että se olisi mahdollisimman yhtenäinen. Ja siitä sitten jatkaa ahtoputki. Mut siinä olisi nyt toi imusarjapaketti paikallaan ja sit pikkuhiljaa siihen kaikkea muutakin hilpettä laittaa kiinni.
Injektorilta hommattu tämmönen uusi Nuken bensasuodatin. Ja tää tulee ton vanhan tilalle, mikä tuosta äsken irrotettiin. Ja täällä mulla sitten tohon linjoihin, mitkä mä tuosta katkaisin, niin siihen tulee sitten nämä liittimet. Ja tässä meiltä itse suodatin, ja tää on tosiaan metallinen suodatin siellä sisällä, niin sen saa sitten pestyä jatkossa. Haisi! Kovan linjan tosiaan vedi poikki tosta, suodattimeen tuli sopiva kokoinen adapteri ja sitten AN-liitin tuli siihen päähän. Siellä sitten helmi välissä, joka pitää sen tiiviinä, ja sama homma tähän. Tää 90 asteen kulmalla toi AN-liitin ja saatiin se toteutettu tuohon alkuperäisen tilalle käytännössä. Mut se on nyt vähän eri asennossa. Tälle teen sitten vielä telineen, niin se tulee sitten kunnolla kiinni tuohon. Eli telinen vielä sen osalta. Ja seuraava osa, mikä pitäisi asentaa, olisi tämä kyseinen tunnistin. Eli tämä mittaa sitten öljyn paineen ja öljyn lämpötilan samasta tunnistimesta. Eli saadaan sitten yhdellä tunnistimella kyseiset tiedot autoon. Ja se öljysuodattimen jalan iso pultti, mihin tehtiin kierteet aikaisemmin. Eli se on nyt tuolla alla, mutta tää menee sitten siihen, eli tää on millin nousulla, noi kierteet, M10, niin tää laitetaan nyt sinne paikalle. Alakautta pääsee aika hyvin käsiksi lenkkiovaimella. Ja siihen sopiva liitin on sitten tässä, eli tää tulee tuohon johtosarjaan sitten, kun Sami sitä duunaa sitten myöhemmin. Sitten seuraavaksi mä otan noin venttiilikopat irti, ne menee sitten Elekolle pulverimaalattavaksi. Tulee samalla sävyllä kuin tuo violetti ja mitä nämä kaikki muutkin osat on, eli jarrusatulat ja alustan osat, niin ne kopat siitä irti. Siinä olisi nyt niinku otettu kopat pois päältä. Ne on tässä mulla ja nämä menee sitten seuraavaksi tosta puhallettavaksi. Seuraavana olisi sitten toi bensapumpun vaihto, eli mä otan ton istuinosan tosta pois, selkäosan pois, penkit kokonaisuudessaan takaa tän vekeen. Siellä sitten luukku, minkä mä irrotan, ja siellä tulee sitten bensapumppu. Tankki on sen verran tyhjä, että sieltä saa sen hyvin napattua pois. Eli siinä on liitin irti, letkut irti, seuraavaksi noi kehäpultit tosta. Joo, eli tässä on entuudestaan jälkeenpäin vaihdettu pumppu, mutta nyt Finnectorilta valikoituu tämmönen Bossin BR540, ja tällä pumpulla tehot riittää jopa sinne 700 heppaa yhdellä. Ja Finnectorilta tosiaan löytyy tää satasilla halvemmalla, mitä esim. Ulkomailta tilattaessa. Ja mulla kun se tehotavoite nyt on jossain 450-500 luokkaa, mä en usko, että sinne 500 tullaan pääsee tuolla HX35-sahtimella, mitä tuolla on, mutta tää riittää sitten jatkossakin, eli tosiaan sinne 700 heppaa asti helposti, jos sinne suuntaan joskus lähdetään. Mutta Finnectorilta löytyy moinen, ja suositusten pohjalta lähdetään sitä kokeilemaan tähän. Seuraavaksi noin asetetaan tän tilalle ja katsotaan, mitä se siihen asettuu. Sitten samalla vaihdetaan tää vanha kumiletku pois ja sitten etanolille soveltuva pätkä tuohon tilalle. Siinä olisi nyt uusi pumppu paikallaan, suodatin tuossa, letku on vaihdettu, liitin on tuossa, se on juotettu tuonne paikalleen ja siellä on sukka päällä. Ja tää sitten seuraavaksi takas tuonne kiinni. Siinä on meidän valomies ja tuo sujahtaa tonne paikalle. Tää voi laittaa näin letku tähän. Joo, eli siihen tulee aina se etanolikestävää letkuu tilalle. No niin, tässä ehtinyt päiviä vähän vierähtää välissä ja Chaserin osalta viimeksi jäätiin siihen, kun laitettiin sitä polttoainepumppua sinne, eli vaihdettiin se Bossin BR540 ja mä oon nyt vähän kasaillut tässä tätä autoa, mä en oo ehtinyt ottaa mitään pätkää, kun toi aikataulu on ollut vähän rajallinen. Mutta auto rupeaa näyttää jo pikkuhiljaa autolta, siinä on nyt puskuri sovitettu paikalleen. Ja vilkastaa vähän, miltä toi konevuone näyttää tällä hetkellä. Katsotaan nopeasti hytipuolelta.
Elikkäs ahtopainemittari, se lähti kokonaan siitä. Ja kaikki muutkin mittarit, mitkä on aikaisemmin ollut, niin ne kaikki tulee jatkossa sitten soittimeen. Eli kaikki autotieto tulee tuohon soittimeen sitten. Toi soitin tulee vaihtumaan, siihen tulee Android-soitin tilalle. Niin saadaan sitten kaikki mittaristot ja kaikki autotieto ja info sitten sinne esille. Tässä nyt paneeli valmiiksi purettuna ja hanskalokero purettuna tuolla. Ja sitten kun mennään johtosarja-asennukseen, niin pääsee helposti käsiksi noihin. Voidaan ihan alkuun katsoa, eli Elekolla kävi pulverimaalauksessa. Poikkituen jalat maalattiin tällä tutulla violetilla. Poikkituki, eli tämä tanko maalattiin tällä mustalla. Venttiilikopat maalattiin sillä violetilla. Ja sitten nämä kiinnikkeet tähän jäähdyttimeen, niin ne tuli myös sillä violetilla. Saadaan vähän tätä väriä tänne konehuoneen puolelle kanssa. Öljykeruusäiliö, nukesäiliö, tuli silloin Finjektorilta hommattu. Se on tuossa, AN-lähdet lähtee siitä ja siitä sitten radiumliittimiä tänne venttiilikoppiin. Ja parit kiinnikkeet on sitten täällä pitämässä nuo paikallaan. Hukkaportilta lähtee kans sitten AN-liittimillä tänne ohjaussolenoidille. Sen paikka asettui tuohon kylkeen, se on siellä kiinni. Ja täältä tosiaan tulee sitten letku tuonne kompressorikoteloon, niin siellä on sitten liitos tuolla välissä. Pakopesä on tehty nippa ja siitä lähtee putki. Ja tuonne toiseen päätyy tulee vielä sitten sopiva kokoinen nippa, joka hitsataan ja siitä saadaan sitten tunnistimelle. Eli pakopainetunnistimelle lähtee tämä tästä. Ja lämpötunnistimelle hitsataan myöhemmin tuonne downpipeen sitten paikka. Täällä on tää aukko, mistä meni aikaisemmin tuo ahtoputki. Niin siihen tuli nyt tuommoinen haiteriputki tilalle. Eli se on siinä kiinni ja se tulee tuolta puskuri takaata. Ja sille tehdään paikka jonnekin tänne aukkoon, niin se saa sieltä sitten suoraan viileätä ilmaa tuohon suodattimelle. Eli tuolta puskurista tulee tuohon. Ja sitten siinä jäähdytin nesteen ylivuotosäiliö. Tänne on tehty aukko. Nää mä tuun myöhemmin siistimään tästä, kun auto on kaikki puoli kondiksessa, niin mä käyn noi kaikki ylimääräiset johdot ja nippelit sitten läpi, niin saadaan tää konehuonepuoli sitten siistiksi. Mutta tästä lähtee sitten ahtoputki, menee tuosta reiästä ja tulee sitten tänne välijäähdyttimeen kiinni. Ja toinen puoli lähtee kans sitten täältä. Ja se menee tuolta vakaajatangon alta. Ja se tulee sitten suoraan sitten tuonne kiinni. Siinä oli silleen suht nopeasti selitettynä, että millä mallilla tää auto tällä hetkellä on. Mulla on nyt semmosia pieniä juttuja enää, mitä mun pitää tehdä. Sitten tää auto rupeaa olemaan sillä mallilla, että mä otan sen tästä tallista ulos. Kuljetaan sen tonne Nurmijärven holleille ja Kujala Sami ottaa tän työn alle, tekee johtosarjan tähän autoon, kytkee se kiinni ja tsekataan sitten vähän lähemmille, että minkälaista toimintoa tähän autoon tulee ja mitä kaikkea mahdollisuuksia meillä sitten on. Ei siinä oikeastaan, itse asiassa nyt tuli vielä mieleen, että kytkinlinjan painetunnistin, se tuli tuohon ja siinä on T-haara. Eli toisella puolella on nippa ja tosta on sitten vedetty putki kytkisylinterin alkuperäisen ilmausnippaa. Ja jatkossa saadaan sitten kytkin ilmattua täältä konehuoneen puolelta. Mut semmosia muutoksia tässä nyt ehtinyt tekee ja rupeaa nyt olemaan omalta osalta valmiina tää tekniikkapuoli. Jään innolla odottelemaan, että saa tän sitten käyntiin asti. Katsotaan, saadaanko mahdollisesti ensi videolla jo tää auto liikkumaan eteenpäin tästä. Ei siis omilla voimin, vaan ihan työntämällä ja trailerilla eteenpäin. Mutta mä kiitän, kun katsoit videon tähänkin asti ja heitä ihmeessä kommenttiin, peukuta videoa, jos tykkäsit ja laita kanava tilaukseen, jos haluat jatkossakin pysyä messissä. Me nähdään viikon päästä taas ja ei siinä oikeastaan muuta. Se on moro.